Moi, ja tänään mennään maastopyöräilemään. Tota, mä en oo maastopyöräillyt vuosiin, viimeksi taisi olla 2017 Luukin MTB ja sekin oli lainapyörällä ja mä en ollut sitä ennenkään olla maastopyöräillyt vuosi, että voi oikeastaan sanoa, että mä en nyt maastopyöräillyt aikuisiellä kertakaan, mutta nyt toi IPDn Tarmo pyysi meidät Tampereelle kylään ja hänellä olisi semmonen 100 kilsan maastopyörälenkki siellä ja varmaan kaikki muut, jotka osallistuu, niin on paljon parempia maastopyöräilijöitä kuin minä, niin katsotaan miten tästä tulee. Mä näytän ton pyörän, jolla mä tuun tänään ajamaan. Elikkäs tää pyörä on mun isän Scott Spark, joku World Cup malli, ei nyt ihan mallisto huippu, mutta aika hyvästä päästä, hiilikuitunen ja SRAMin vaihteella täysjousto. Että joo, juurikaan en ehtinyt tällä viikolla ajaa, mutta ainoa juttu, minkä mun piti tähän oikeastaan modata on se, että faija ajaa moottoripyöriä ajanut koko ikänsä, niin sillä oli niin sanotusti nämä jarrut, eli oikea kahva jarrutti etujarrua ja sehän on väärinpäin mulle, mutta onneksi noi oli aika helppo kääntää, niin tämmöisellä pelillä tänään sitten ajellaan. Korjaa yhden, niin sitten huomaa aina tällaisia täällä jostain sokerikalasta joku tämmönen vaijerin päätteen. Mä korjaan vielä ton ja korjaan vielä. No niin, hypätään sitten ajovideoiden pariin. Tällä kertaa mulla on käytössä tää GoPro Chest Mountti. Ensinnäkään mä en saanut tätä GoProta tohon pyörään kiinni ja musta tuntuu, että tää on nyt tähän maastopyöräilyyn paljon tällainen mielekkäämpi kuvakulma. Ja sitten mä jätin tän GoPron tälle niinku laajimmalle kuvakulmalle. Mä ajattelin, että siinä olisi tullut vähän liikaa noi kädet peittämään sitä ruutua, mutta oikeastaan tällä leveämmällä maastopyörästongalla niin tää oli oikeastaan mun mielestä aika hyvä kuvakulma. Elikkä me lähdettiin Tarmon luota Tampereen Kaukojärveltä ja meillä oli tää 100 kilsan reitti, joka meni Tampereelta Valkeakosken ja Pälkäneen kautta takaisin Tampereelle. Semmonen vastapäiväinen luuppi etelään Tampereelta. Ja tosissaan aluksi lähdettiin Tampereelta Hervannan suuntaan, vähän ulkoilupolkua, pikkusen asfalttia asuinalueella ja sitten tultiin tänne hiekkatieltä, josta kohta lähdetäänkin sitten ensimmäiselle polulle, jossa mun olemattomat maastopyöräilyskillsit paljastuvat ikävällä tavalla. No ei mitään pahaa käy. Mutta tää on nyt tämmönen vähän niinku rakennettu maastopyöräpolku, joka lähtee täältä Hervannasta. Tää on tämmönen niin kuin ns. Sileä tästä kohtaa, eli se on hiekalla täytetty noin pahimmat juurakko- ja kivikkopaikat, mutta se on todella niin kuin kuhmurainen toi pohja. Tää pyörä menee niin kuin tosi paljon niin kuin ylös alas ja vauhti on hidas, mutkat on tiukkoja, niin tääkin osoittautuu mulle hyvin äkkiä liian vaikeaksi. Edellisestä maastopyöräilykerrasta on kulunut 6 vuotta, antakaa mulle anteeksi. Ja sitäkin ennen en ole oikeastaan ikinä maastopyöräillyt, en ole ikinä omistanut maastopyörää aikuiselle. Niin kaikki muut kuskit tässä meidän porukassa on ajanut maastossa kisaakin. Tarmo ja Antti Ville olivat harjanneet ykkös- ja kakkossijat Pirkanmaan aluemestaruuskilpailusta Männäviikolla ja Mikke on ajellut podiumeille maastopyöräilykisoissa ja Miikakin on kyllä kisailut ennen maastossa. Niin olen huomattavasti taitavammassa seurassa ja kaikkien riippakivi ja hidaste tällä lenkillä. Mutta se oli tiedossa jo etukäteen. Nyt tultiin sitten tuolta niin kuin hiekoitetulta alueelta sitten tälle vähän niin kuin luonnonmukaisemmalle polulle, jossa nämä kivikot ja juurakot, no tällä pätkällä varsinkin nämä kivikot tulee lisääntymään merkittävästi ja täällä kohtaa mä tuun sitten joutumaan entistäkin pahempiin vaikeuksiin olemattomien ajotaitojeni vuoksi.
mutta kaikki mulle vakuuttelivat, että tää on hyvä mennä tähän suuntaan, että tässä tulee vielä hyvävoimaisena nämä kaikki vaikeimmat pätkät alussa. Mikä ei ihan täysin pitänyt paikkaansa, mutta suurin osa vaikeista kivikkopätkistä tulee tässä ihan alussa. Tässä vaiheessa nämä kivet on vielä sen verran niin kuin harvassa ja ne ei ole niin isoja, että mä olisin aivan mahdottomissa vaikeuksissa, mutta silti kaikkihan toki karkaa multa, koska ne pystyy ajamaan näitä paljon sulavammin ja nopeammin kuin minä. Mutta tästä kun hypätään nyt seuraavaan pätkään, niin pyytelen Tarmolta anteeksi sitä, että he joutuvat mua odottelemaan ja Ei, kunhan te jaksatte mua odottaa. Niin, vakuuttelen, että kyllä mä jossain vaiheessa tuun perässä kuitenkin. Niin kohta tässä tulee muistaakseni esimerkki sellaisesta kivikosta, missä mulla vaan loppuu yksinkertaisesti vauhtia taidot kesken, koska siinä vaiheessa kun ne kivet, niin kuin tässä näin nyt, kun nämä kivet rupeaa olemaan tuollaisia niin kuin jalkapallon kokoisia ja ne on niin tiiviisti kiinni toisissaan, ettei siellä ole ajolinjaa enää välissä, niin mun vauhti ei vaan riitä menemään niistä yli sulavasti ja vauhti tökkää siihen paikkaan. Matkalle osui myös pieniä teknisiä vaikeuksia. Antti Ville rautareisillään onnistui polkaisemaan itseltään ketjun poikki ja suurin ongelma oli se, että se ketju tippuu tuollaiseen ketjun väriseen sepelikköön alamäessä, niin sitä puolikasta ketjua sitten jonkun ajan etittiin, mutta sitten löydettiin ja saatiin se korjattua. Sitten siirryttiinkin vähän miellyttävämmille polluille. Tää oli nyt kartasta katoin, niin tää on vissiin Rutajärvi, joka on tässä oikealla. Tää on joku tämmönen vaelluspolku. Te näette, että tossa menee vasemmalla noin niinku lippusiimat tai noin. Ja oikealla järvi, eli tää on nyt niinku ainoa polku, mikä tästä alueen läpi menee. Mikä ei tietysti ole mikään ongelma muuten, mutta sitten täällä on tämmönen joku paikallisen vaellusseuran joku retkimaja. Ja siitä on ollut vissiin kuulemma vähän pyöräilijöiden ja näiden retkeilijöiden kanssa vähän sellaista kalavaliikkiä, jonka majan alueelle mennään tästä. Että he ovat joskus myös yrittäneet niin kuin kieltää tämän niin kuin vaellusreitin käytön tästä läpi, mikä on aika erikoista, koska tämä on niin kuin ainoa reitti, miten tästä pääsee. Mutta sitten tässä on vaan sitten mistä on muutettu niin, että tästä pääsee edelleen läpi ja me ajellaan tästä rauhallisesti ja muuta. Ei täällä ketään ollut tällä hetkellä, mutta kuitenkin ajellaan hiljaa läpi, että kunnioitetaan nyt sitten tätä heidän tonttirauhaansa tässä näin. Mutta tällainen on mukavaa polkua ajaa. Tässä kuitenkin tuntuu vielä niin mielekkäältä ajaa maastopyörällä, mutta sitten ei ole koko ajan vaikeuksissa kivikoiden ja juurakoiden kanssa. Mutta sitten kun tullaan tällaiselle tosi sileelle ja helpolle polulle, niin tässä kohtaa mä mietin, että mitä järkeä mun on maastopyöräillä, kun en tykkää liian vaikeista poluista ja sitten jos ajetaan hiekkateitä tai tällaisia tosi helppoja ja sileitä polkuja, niin melkein yhtä hyvin voisi ajaa gravelillä. Niin ainakin täällä mun nykyisellä taitotasolla se niin sanottu sweet spotti, missä maastopyöräily olisi mielekästä, niin se on niin kapea mulla, että ei sitä oikein edes juuri, sitä on tosi vähän sitä sellaista pätkää, missä mä koen, että tässä on nyt kiva ajaa maastopyörällä. Toki mä ymmärrän, että se kehittyisi tavallaan taitojen mukaan ja niistä sellaisista juurakko- ja kivikkopätkistäkin tulisi sellaista ns-mukavaa polkua ajaa. Mutta propsit Tarmolle, että kyllä tässä reitillä sitten kuitenkin aika paljon oli tällaista ihan kivaakin ajettavaa, eikä pelkästään vaan sitä kivikko- ja juurakkohelvettiä. Tästä tultiinkin sitten Valkeakosken keskustaan. Oli aika hyvä tuuri säiden kanssa, että oli ihan 20 astetta ja kesäinen päivä
vielä syyskuun puolellakin, että hyvä tuuri kävi. Sitten hypättiin tällaiselle pätkälle, joka on siis, me ajettiin Korkeakankaan XCO-rataa, ja XCO on tämmöinen maastopyöräilyn vähän niin kuin vastine cyclocrossille, jossa ajetaan niin kuin monta kierrosta lyhyttä rataa, ja nämä radat on aika lailla teknisiä, ja tässä puussa lukee Phantom Sois. Mä veikkaan, että tämä viittaa Phantom Henri Ojalaan, ja tämä on nyt jotenkin hänen mukaansa nimetty traili tai jotain vastaavaa. En esimerkiksi droppia en suostunut ottamaan. Niin Tarmo jostain syystä päätti, että se on hyvä idea tuoda mut tällaisille pätkille, että aika lirissä on näiden pätkien kanssa. Mutta hengissä nyt selvittiin kuitenkin ja ilman kaatumisia, mutta aika varmasti saa kyllä mennä. Tarmolle kiitokset, että odottelee mua. Muut on mennyt jo. Muut menee kaukana edessä jo. Melkoista rytyytystä, kuten äänistä kuuluu. Niin mä en ymmärrä maastopyöräilijöitä, jotka niin kuin tykkää ajaa kilpaa tällaisilla pätkillä. Mä ymmärrän, että tää voi olla niin kuin lenkillä voi niin kuin haastaa omia taitojansa, mutta mä en ikinä uskaltaisi ns. Niin kuin puskea kisavauhtia ja ottaa riskiä ja ajaa kisaa tällaisella, mutta meitä on moneen juna. Siinä jäi wallride mulla koittamatta. Sitten tähän rataan kuuluu myös tällainen mulle vähän mieluisampi pätkä, että mennään vaan tällaista laskettelurinnettä slalomia ylös. Tästä tuli vähän vaikka niinku kivikon cyclocross mieleen, että tää oli vähän tällaista niinku cyclocross-henkisempää ja sai vaan ajaa ylämäkeen, ei ollut vaikeeta. Mutta toki se on sellaista, testaa sitten enemmän tällaista kuntoa ja ylämäen nousutaitoja. Ja sitten sieltä pudotellaan alas tällaista nopeata ja helppoa nurmikkoista sileätä baanaa. Tämmönen sujuu ihan yli, ei tässä ole mitään vaikeita. Me tultiin tällaiseen risteykseen, jossa oli jonkun ohikulkijan mukaan joku, en mä tiedä, monien moottoripyöräseurojen yhteinen tällainen joku kimppa-ajo. Rehellisesti 5 minuuttia odotettiin tässä risteyksessä, että tämä pyöräiletka loppui huvinsa kullakin. Joitain pätkiä oli tällaista niinku sileitä hiekkatietä, ajeltiin pitkiäkin pätkiä ja Mikke ja Antti, Ville ja Tarmo varsinkin tykkäs näissä vähän puskea vauhtia. Ja mä totesin tämän niin kuin maastopyörän ajoasennon ihan todella hankalaksi tässä, koska ainoa tapa millä pääsee niin kuin matalammaksi on niin kuin painaa kyynärpäitä sellaiseen asentoon, joka tuntuu todella epämiellyttävältä mulle, kun en ole tottunut. Kun ne kädet on tuolla leveillä ja sitten siitä kun yrität painaa yläkroppaa alaspäin, niin kyynärpäät menee ihan todella epämiellyttävään asentoon. Ja ton Garminin oudon asettelun takia mä en oikein pystynyt ottamaan tosta stongasta keskimmältä kiinni, että olisi saanut sellaisen vähän luontaisemman aeroasennon, niin oli pakko pitää tuolta kripeältä kiinni ja taittaa kyynärpäitä alas, jos halusi olla yhtään enempää aerona, ja se ei ollut oikein luontevaa mulle. Ja tää oli tosissaan Pälkäneen keskusta, mistä ajettiin seuraavaksi läpi. Sen jälkeen tuli tällaista tosi nättiä harjumaastoa, että tässä on tämmöinen tosi korkea harju. Tää hiekkatie menee täältä ihan keskeltä harjua täältä päältä. Ja ihan tymäköitä nousuja täältä Pälkäneeltä, kun mentiin Kangasalan suuntaan. Tässä on yksi tie, oli tosissaan tällaista hiekkatietä. Noustaan ylös jollekin vesitornille, josta sitten kohta siirrytään poluille ja päästään pudottelemaan sellaista aika kivaa polkua alaspäin. Tässä tosissaan Mikke ja kaverit pitää ihan hyvää vauhtia tähän ylämäkeen. Ja
Miikan kanssa meillä rupeaa olemaan vähän jo eväät syöty, mutta sinnitellään perässä vielä. Tästä me tultiin tähän vesitornille ja mulle oltiin luvattu, että pahimmat kivikkopätkät oli jo ohi. No, vähän tuli kyllä nyt kivikko- ja juurakkopolkua vielä. Ei ehkä ihan niin pahaa kuin siellä Hermannan päässä. Mutta sitten tästä, että vähän vielä kiivettiin tällaista vaikeampaa polkua tänne harjuu ylemmäs, niin saatiin kyllä sitten ihan mukava palkinto myöhemmin, koska sitten alamäki olikin sellaista aika sileätä neulaspolkua, jota oli kiva pudotella kovaa vauhtia. Ja siinä ei ollut ihan kauheita teknisiä haasteita. Niin nyt sitten siirrytään tähän, miten täältä pääsee pudottelemaan alas. Ja Miikan selkä näkyy tuolla kaukana edessä. Pieniä haasteita mulla oli, kun mä en ollut tajunnut laittaa reittiä ja sitten välillä aina letkan toiseksi viimeinen pääsi karkaamaan niin kauaksi, että muutamassa risteyksessä en sitten oikein tiennyt mihin suuntaan pitää mennä, mutta kaverit hoksas sitten, että mä olin jäänyt perästä ja tulivat sitten hakemaan mut takaisin, että ensi kerralla, jos vielä tulee, niin pitää ladata reitti itsekin. Tässä me oltiin jakannut sitten 2 eri ryhmään. Tää on tää harju, mikä menee sinne Kangasalaan, niin se, mä en nyt muista sitä tarkkaa nimeä, mutta paikalliset tietää, Automuseon kahvilalle. Ja loppukolmikko, Tarmo, Mikke ja Miika, menivät tuolta jotain hirveätä juurakkopolkua tuolla järven rannassa. Ja mulla oli tässä vaiheessa jo mitta täynnä näitä juurakko- ja kivikkopolkuja, niin Antti Villen kanssa ajeltiin mieluummin sitten tää asfalttinousu tuonne Automuseolle, eikä menty alempana järvenrannassa sitä juurakkopolkua. No, Antti Ville olisi varmaan voinut sen ajaa, mutta hän nyt sitten mun mieliksi tuli seuraksi tänne sileelle pätkälle täältä harjun päältä. Ja tuolla näkyykin sitten jo se Automuseo, näköjään onnistuin niistämään nenäni tuohon kameran linssiin. Noin me saavutaan tähän Automuseon parkkikselle. Paljon on Amerikan rautoja ja moottoripyöriä tänne saapunut. En tiedä kuinka monet näistä on asiakkaista näistä Amerikan raudoista nyt kesän viime ajelulle ja kuinka paljon noista jotain niitä Automuseon autoja. Ja sitten tää taisi olla meidän ihan viimeisiä polkuja, että täältä harjulta sitten pudotellaan alas tällaista tosi hauskaa, nopeata, helppoa polkua. Tällaiset on kivoja. Pikkusen on jotain pieniä kiviä ja juuria väisteltävänä, että pysyy vähän pikkusen mielenkiintoisempana kuin ajella vaan ihan sileätä polkua, mutta eipä mua haittaisi, vaikka olisi ihan täysin sileätäkään. Ja vielä pikkusen mennään jonkun asuinalueen läpi ja tää taitaa olla ihan viimeisiä polkuja ja sen jälkeen tullaankin jo sitten sinne Tarmon asuinalueelle. GoPro on akku kuolee about näillä paikkeilla ja eipä siinä paljon muuta enää ollutkaan. Nyt on lenkki ajettu ja 100 kilsaa maastopyöräilyä, kun ei ole viimeisen 10 vuoteen maastopyöräily kuin yhden kerran, niin aika rankkaa oli. Kaikilla poluilla jäin ja mua sai odotella ja se nyt mitään haitannut, mutta ampiainen pisti tohon kämmeneen tohon noin ihan lenkin aluksi ja aika turvonnut ja kipeä oli sitten koko ajon, että ei sen vähän innoittavaa oli stongasta pitää kiinni ja käsi puutu sen takia, mutta Kyllä loppu vataselta kädet tänään ralliauton ratissa, että oli kyllä todella vaikeata ajoa, mutta mitähän tässä nyt jäi sitten käteen? Se ainakin, että en mä nyt ole ihan heti maastopyörää ostamassa, että ehkä tää ei ole mun juttu, katsotaan joskus myöhemmin. Kollektiiviset kommentit, miten meni? Liian hitaasti ajettiin. Mä olen pahoillani tästä. Joo,
joutuu rankkaseen enemmän huomenna. Meillä oli Miikan kanssa ihan riittävän rankkaa, eikö ollut? Oli hyvä. Joka ajan. Jokaisesta pallonmerestä ja kivikkopolusta mä kieltäydyin, mitä oli mahdollista, ja silti musta tuntuu, että niitä oli ihan helvetisti liikaa. Että... Joo. Mä sanoin jo tossa, että tää ratkaisi sen, ettei musta tuu maastopyöräilijä, että mä saan tarpeekseni nyt seuraavaksi 5 vuodeksi. Joo. Lenkin jälkeen käytiin sitten vielä saunomassa Rauhanniemen kansankylpylässä. Täällä järven rannassa oli tämmönen yleinen sauna, jossa oli kyllä tosi makeat maisemat ja hyvä sauna ja pesutilat. Suosittelen. Ainoa isompi haaveri, mikä mulla tässä lenkillä kävi, oli niin siinä vaiheessa, kun Antti Villen sitä ketjua korjattiin, niin mua pääsi ampiainen pistää tuohon vasempaan käteen. Ja se ei varmaan auttanut asiaa, että se pumppaava maastoajo jatkui vielä 4 tuntia sen jälkeen, ja se myrkki varmaan levisi tuohon koko kämmeneen. Ja käsi sitten turpos melkoiseksi palloksi. Sitten tämä kuva on seuraavalta päivältä just ennen kuin mä oon syönyt kyypakkauksen. Että tämä oli se tilanne pahimmillaan, ja siitä se sitten lähti se turvotus laskemaan ja paranemaan, mutta kyllähän melkoiseksi möykyksi paisu.